entisen Neuvostoliiton siis Ivyn Kovalenka. Hän on venäläinen, Minskistä kotoisin. Hän on ainut, joka on voittanut toisen ivyläisen Valoshinin tällä kaudella. Valoshin kuuluu Mike Conleyn kanssa suurimpiin suosikkeihin. Toistaiseksi ei kukaan ylittänyt 16, ylittänyt 17, USA Simpkins 16.87. Ja nyt sitten Alexander Kovalenka, maailmantilasto 5 tältä kaudelta, 17.40. Pitkät harpovat vauhtiaskeleet. Ja siitä loikat. Ja nyt näyttäisi 17 metriä ylittyvän, jos täältä sivusta jotakin voi päätellä. Kovin hyvin hän arviointi ei yleensä matkan päästä suju, mutta hetken päästä varmasti nuo numerotkin tuonne ilmestyvät. Loikat olivat ehjät ja tasapainoiset. Ehkä vähän kaatui mies taakse loppuvaiheessa. Ja mies, jolla on ollut sekä onnea että epäonnea, hän on ollut esimerkiksi kaudella 89 maailman paras kolmiloikkaa, voitti kaikki kilpailut, 17 kilpailua, mutta suurissa arvokisoissa epäonninen, mutta nyt mies on päättänyt näyttää. Katsotaan, missä mennään. Tästä lähtevät Connin loikat. Ensimmäinen on lyhyt, eikä oikein onnistunut ollut tämä hyppy muutenkaan. Ensimmäinen jäi liian lyhyeksi ja Conley, joka on hyvin monipuolinen urheilija, joutui tässä ajattelemaan, että kaikki ei ole nyt oikein kunnossa. Hän on jo 29-vuotias, erittäin lahjakas, aloitti sprinterinä, juoksi 20-21 200 metriä. Askel ei sattunut ja siitä syystä tuo hyppy jäi kovin vajavaiseksi. On hypännyt pituutta, oikeastaan pituutta hyppäsi pitkään, 8-4-3, siis pitkään, eli kauan harrasti nimenomaan sitä. On juossut hyvin totta kai 100 metriä. Olympia 2, 84, nyt 16.82, Simpkinsin kukin. Ja kun tuo kolmiloikka on jäänyt vähän varjoon tuossa, niin katsotaanpa tilannetta. Ensimmäisen kierroksen jälkeen vielä kukaan ei ole ylittänyt 17 metriä. Eli siellä on Bermudan Bellmanin tulos oli hyvä, 16.98. Nyt tulee myös Valoshinin 17.32, eli ennakkosuosikki ottaa kärkipaikan. 17.32, Valoshin. Krasnodarista kotoisin oleva Euroopan mestari, maailmanmestaruuskisojen kakkonen. Kolmiloikassa Charles Simpkins, jolla on ollut hallimaailmanennätyskin aikanaan, on hypännyt 17.86, maailman kaikkien aikojen seitsemänneksi paras tulos. Ja nyt hän toisessa hypyssään, ja sieltä lähtevät loikat. Tasapainoa on, mutta jotenkin loikkakilpailusta puuttuu tuo yty ja yritys. Ei edes Mike Conleylla ollut sitä, ja ei sitä nyt ollut sitten Simpkinsilläkään oikein pitkään loikkaa. Kyllähän kiinnostuneena tietysti seuraa, että minkälaiset lukemat taulle tulevat. Askelkin osuu lankulle aivan moitteettomasti, mutta en tiedä, mikä siitä sitten puuttui. Ja nyt katsotaan tuota tulosta, vielä odotellaan sitä suurella mielenkiinnolla ja kohta se sinne vilahtaa. Eli vilahti näkyville, 16.66 ei parantanut ja samalla kuvamme kertoo vähän. Sander Kovalenka tulee kolmiloikassa vauhtivuoroon, Valoshin edelleen johdossa ja sieltä tulevat nyt Kovalenkan loikat. Ei kovin pitkä loikka, ei hän ainakaan paranna. Yli 17 on hypännyt Valoshinin lisäksi myös Kuuban Yö Elvis Quesada, 17.15. Ja tässä tulevat sitten nuo Kovalenkan loikat. Hänellähän on tuommoiset vähän modernimmat urheilushortsit jalassaan, mutta ne eivät nyt tuntuneet miestä kuitenkaan tässä vaiheessa kovin pitkälle auttavan. Vain 16.92. Joka tapauksessa hänkin hieman parantaa, joten siinä mielessä kilpailu vain entisestään kovenee. Mutta ei uhkaa kuitenkaan, kärkeä on vasta viidennellä tilalla. Ja johdossa siis Leonid Valoshin 17.32. Mike Conley seisoo kolmiloikan vauhtiradan päässä. Hänen ensimmäinen hyppynsä 16.82. 186 senttinen mies on hypännyt 17.87 parhaimmillaan. Ja nyt mies, joka nauttii kilpailemisesta, pääsee jälleen liikkeelle. Adrenaliini alkaa silloin jyllätä sitten oikein tosissaan. Viime vuoden maailmanmestari Kenny Harrison ei ole mukana tässä kilpailussa. Muut tuolta kilpailun kärkisijoilta varmastikin löytyvät.
Conley on semmoinen hyvin onnistusihmeeksi luokiteltava mies, yleensä venyvä kilpailija, mutta pääpalkinto on vielä toistaiseksi saamatta, voitto olympiakisoissa tai maailmanmestaruuskisoissa. Ei vieläkään askel osu oikein kohdalleen, mutta nyt oli venytystä sen verran enemmän, että nyt tuli hyvä Conleyn loikka kaikesta huolimatta. Ja Conley on itsekin riemuissaan. Tietysti totta kai aina pitää olla silloin, kun tulos paranee. Tuossa näette, että vauhdin viimeiset askeleet ovat kovin lyhyitä, vaikka ajattelisi tuota kaksoisponnistustakin, niin siitä huolimatta vauhtiloikissa saisi olla enemmän kiihtyvyyttä. Johto on kuitenkin 17.63, joten kyllä Conley on nyt aika kovassa menossa. 17.63 ja sillä kirkkaasti johtoon parikymmentä senttiä. Tietysti jälleen ponnistuspaikalla tapahtuu. Siellä on Bahaman Frank Rutherford ollut hyppyvuorossa. Hän hyppäsi 17.36 ja siirtyi kakkoseksi. Eli kolmiloikkakilpailu saa uutta puhtia. Ja näinhän se pitää ollakin. 17.36, mutta johtotulos Mike Conleyn 17.63. Jokohan onnistuisi. Ja sitten näemme jälleen uuden hyppääjän. Hän on Puolan Benedicciuk, joka ei. Tässä näette tämän Mike Conleyn hypyn uusintana. Hän on olympiavoittaja tällä hypyllä, siitä ei ole epäilystäkään. Hyppy oli todella pitkä ja upea. Ja käsimerkit sen mukaiset. Mike Conley. Todella mahtava hyppy, aivan huikea hyppy. Ja mies on itsekin aivan ihmeessä, että voiko tulos olla tuollainen. Ja jos joskus nuo tuulilukemat harmittavat, niin yksi kymmenesosa liikaa tuulta. Mutta olympiavoiton kruunaa 18.17 Mike Conley. Ja vielä tässä uudestaan tuo tasapainoinen, todella kaunis hyppy. Ja nyt tämä mies, jota arvokisojen kultaa on kiertänyt, saa täyden korvauksen aikaisemmille pettymyksilleen. Mike Conley voittaa tämän kilpailun, vaikka vielä muutama hyppääjä on jäljellä. Siitä ei ole mitään epäilystä. Hyvä, ettei toinen askel osunut melkein tuonne hiekkakasaan. 18.21 olipa huima hyppy. Willie Banksin maailmanennätyshän on 17.97. Ja siellä kolmiloikka kilpailun tilannehan on tietysti ihan hauska vielä tässä nyt sitten kertoa, jos siihen kaikki on tullut. Jo näkyviin 18.17, anteeksi taisin sanoa 18.21, kun nuo tuulilukemat olivat 2.1. 18.17, aivan omassa luokassaan. Charlie Simpkins loikki hetki sitten kakkoseksi, 17.60. Ja nyt kuudentena oleva Kuuban Quesada hakee yleisöltä uutta puhtia. Lähtee tuossa vauhtiin ja hänen jälkeensä sitten on vielä kovia kolme, eli kolmantena oleva Rutherford hyppää viimeisenä tässä Quesadan hyppy, ja niin hyvä hyppy kuin se varmasti olikin, niin ei se näytä miltään tuon Mike Wellman Bermudasta 17.24. Hänen parhaansa tähän mennessä sitten yliastuttu, ja mies haluaa puhtia näihin vauhtiaskeleisiin, myös yleisön mukanaoloa. Ja sieltä bermudalainen kohta lähtee vauhtiinsa. Hän on hypännyt hyviä hyppyjä enemmänkin tässä kilpailussa, mutta 18.17 hurjat Mike Conleyn lukemat ovat kuitenkin niin.